Tapanisen Miika, kotoisin Kuopiosta, ja nyt on tämän kesän ollut Destialla Mikkelissä työjohtoharjoittelussa. Minun rupesi kiinnostamaan se, kun on tavallaan kuitenkin kyseessä Suomen suurimpia semmoisia infra-alan yrityksiä, niin siinä varmaan olisi semmoinen hyvä polku lähteä tallaamaan ja pikkuhiljaa nousta. Ja ihan niin kuin ensimmäinen kesä meni montun pohjalla kai vain kuoppaan ja sitten sitä lähdettiin pikkuhiljaa vastuuta kerryttämään, niin semmoinen hyvä urapolku niin sanotusti. Mun toimenkuva on tänä kesänä ollut Mikkelissä niin oikeastaan vasta pohjaveden suojauksista ja nyt sitten syksynpäin mentäessä, niin kun kelit loppuu sen osalta, että suojauksia näin voi tehdä ja oikeastaan saatiin tehtyäkin kaikki, niin melumuureista vasta niiden asennuksesta ja sitten siinä on kaikenlaisia pieniä juoksevia asioita ja toimistolla kirjanpitoina muita pieniä nakkeja. Mä oon Jari Lievonen, Destia Oy:n työmaapäällikkö tällä VT5 Mikkelin projektilla ja toimin Miika Tapanisen esimiehenä. Destialla on tarjottuna monenlaisia erilaisia kesätyömahdollisuuksia. Meillä on kunnossapito, rakentaminen, insinöörirakentaminen, asiantuntijapalvelu. Näillä me yritämme vahvistaa tätä meidän osaamista. Miika on meillä itse asiassa 3. vuotta tällä harjoittelijana ja hän on osoittanut olevansa oikealla asenteella ja hyvällä motivaatiolla varustettu henkilö. Ja tommosia me tarvitaan Destiassa jatkossa. Ensimmäisen kesän jälkeen niin se oli vähän semmoinen näytön paikka, että mitä osaat tehdä. Ja sitten kyseltiin, että päästäänkö seuraavana kesänä myös hommiin. Ja se kyllä meni sitten hyvin ja päästiin. Ja tässä sitä ollaan. Ja pitää nyt tässä vielä kysellä, että jatkuisiko ne hommat vielä sitten seuraavana kesänä, kun ollaan koulusta päästy. No toivottavasti musta tulee iso ja vahva, mutta tällaisen ammatin kannalta niin kyllä mä toivoisin, että tästä lähdetään ylöspäin pikkuhiljaa nousemaan. Ja en tiedä, mitä tulevaisuus tuo. Sen sitten näkee, että mitä oma palli kestää. Vastuullinen kesätunnikampanjan avulla me saamme näkyvyyttä infra-alasta ja voimme kertoa suomalaisille, miten laaja-alainen tämä infra-ala todellisuudessa on. Meillä on kova tarve infra-alalla uusille tekijöille. Tulkaa tänne.